kaikista nopeiten. Älä enää aikaile. Eli älä odota mitään parempaa hetkeä, kun se hyvä hetki on juurikin nyt. Juurikin nyt tehdä se kaikkein paras aika. Siellä pelilinjalla eli olla se kaikista nopein pelaaja. Mä odottelen täällä, mua mielenkiinto. He on myöskin herännyt, että mistä kaupungista tulee tää meidän voittaja tähän peliin. Kierroksen paras pelaaja, joka kertoo sen oikean vastauksen. Se voi nimittäin tulla juurikin täältä kaupungista, jota me haetaan. Eli jos täällä kyseisessä kaupungissa on ihmisiä hereillä, heidän ei tarvitse miettiä hirveän pitkään sitä vastausta. He voivat heti lähteä sitten soittamaan 0793110. Eli en ihmettelisi, jos juuri täältä kaupungista tulisi sitten tuo kaikista paras pelaaja. Ja hyvää huomenta vaan kaikille. Kello lähenee siellä varmasti 5 ja Voittostudio täällä pauhaamassa. Joko olet sieltä palannut viikonlopun vietosta tai sitten olet ehkä heräilemässä töihin kahvikupposen äärestä. Tervetuloa mukaan. Sulla on siellä TV päällä. Se tarkoittaa sitä, että sulla on pieni hetki siinä aikaa miettiä, lähteä pelin mukaan. Yhdestä puhelusta menee noin minuutti. Voit soittaa niin monta kertaa kuin itse haluat. Jokaisella puhelulla voit sitten parantaa sitä omaa aikaasi. Ja nyt on taas linkki siellä ruudussa. Kannattaa se myöskin sieltä katsella. Alkaa U-kirjaimella, loppuu I-kirjaimeen ja 4 U:ta. 2000 € on täällä hänelle, joka on se kierroksen paras pelaaja tältä pelikierrokselta, joka yhdistyy tänne silloin, kun pelikierros päättyy. Eli se voi tehdä sen nopeimman ajan nyt, tällä sekunnilla, mutta yhdistyt vasta sitten, kunhan pelikierros täällä päättyy. Kaikella on aikansa. Ja ihan varmasti tähänkin peliin saadaan ratkaisu. Mikä on toi oikea vastaus? Nyt jokainen lähtee miettimään. Miettikää myöskin vähän sitä, että mitä tekisitte 2000 €. Te voitte haaveilla ensin siitä. Sen jälkeen miettiä tuon oikean vastauksen, lähteä tekemään se puhelu. Tavoitella paikkaa siellä ihan kärjestä, eli olla se kierroksen paras pelaaja. Silloin olet jo lähellä tuota 2000 €. Mä haluan kuulla sen oikean vastauksen juuri sulta täällä suorassa lähetyksessä. Mä haluan kysyä, mitä sä tekisit tuolla rahalla, laittaisitko säästöön?